Tervetuloa nyt kaikille tänne PAMin nuorten talvipäiville. Nyt alkaa kaikki ole varmaan kasassa tässä ja kaikki on päässyt perille ja kaikki tuli kyytiin, kaikki paikat on täytetty ja se on aina hienoa. Mun nimi on Aki Rouhiainen, toimin PAMin nuoruussihteerinä ja toimin tämän talvipäivien vetäjänä tässä. Ja aina jos tulee jotain kysyttävää, niin voitte ottaa muuhun yhteyttä. Voisit sä hymyillä hienoa? Kiitos. Eli 9.30 on päivän avaus tässä samassa tilassa, jonka jälkeen sitten aloitetaan työpajatyöskentely. Ennen kaikkea työntekijälle niin konkreettinen on se palkka, mutta onhan siellä paljon muutakin asioita, palaan niihin myöhemmin. Kyllä siellä oli monia alueita, että oli 5-6 tapahtumaa alueellisesti. Eihän kirkkopapin voi olla lakossa, kun päivili työnantaja on pingin yläpuolella. Jossakin vähän enemmän tönöt on aluetoimistoja, tosiaan 8 aluetta. Ei kysymyksiä. Ja Häpersin tahko, Stacyn tahko. Liian iso talo, Häme-Pirkanmaa. Kello 14 niin Rinteessä numero 8. Siellä on tämmönen PAMin leikkimielinen pujottelukilpailu. Nyt ollaan kyllä niin lujaa, että tästä tulee aivan varmasti uusi kärkiaika. Sieltä tulee Tomi. Hei! Sitten lasit ovat lentäneet takaraivolle. Näin, Tomi on jo radan puolessa välissä. Lumenpöllystä voimme päätellä, että vauhtiakin on. Haetaan omanlaista linjaa. Ja näin on Taru liikkeellä, itseluotto on päällä. Ja näin tuuletusten saattelevana Taru saapuu maaliin. Ja voittaja tässä tiukassa kilpailussa on Markus Reijonen. Simo Marjamäki. Marja Piiräinen. Voittajana Helppo Hypyynä. No niin, kiitos kaikille osallistujille tähän kilpailuun ja kello 21.00 niin kaikki kilpailijat tulkaa tuonne hotellille, niin mä saan jo kierrosta. Tänä iltana vapaata illanviettoa. Suomi-USA-peli alkaa 22.15, sitä varmaan suuri osa lähtee kattelee. Huomenta minun puolestani kaikille ja raskaista eilisistä illan pettymyksistä huolimatta, niin sitäkään hauska viikonloppu täällä. Sehän on itsestään selvää. Kyllä minusta illallakin jo näytti ihan hyvältä tuolla. Se masennus pienestä tappiosta oli aika nopeasti sivuutettu. Otetaanko uusi? Otetaan. Jos ei onnistu. Kun on valmista, niin saat lähteä. Arta. Vähän päällä sulla. Oi! Panokset kovenee.